vittu räjähdä. Noni, mennä. No toi kriippu on mun perässä. Mut toi skele on kato mun perässä, niin mä... Noni, nyt pystytään peräkkäin tällä. Mihin vittu sä nyt meet? Tuu tänne. En mä pystynyt meneen enää taaksepäin. Tuu tänne päin. Täällä on tyhjää. No, räjähti jo. Tossa on toinen kriippu. Mä otan sen perääni kanssa. Ai vittu, no niin nyt toi skele on mun perässä. Menkööt vittuun. Ai saatana! Ai saatana, mihin mä... Vittu kuole! Kuolematon skele vittu, vai miksi se kuolee lapiosta perkele? No. Ei, lapio ei tee kauheesti damage. Vittu. Tää on nyt aika höpö tekee vittu, kun lyöt rautalapilaa naama. Vittu. Oi. Ai saatana. Ja ohi, osu se vittu. Noni. Toi no skele tai amputon toisen skele. Nois. Pätkääs. Täällä ois tota creeperi nyt mun perässä. Onks täällä skelejä missä? Mä painoin R, kun mä vaihoin ase. Aa vittu ei se. Arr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 
Tuollakin on kriippuja lisää. Mulla on vittu 12,5 leveliä kohta. Nyt mulla, sataa vettusi. Ajaa. Vittu tää pelottaa aineeksi, kun sä juokset. Tässä on taas tämmönen 4. Ai! Ai ai! Ei vittu, tää jäi bukaan tää mun äijä tähän tyhjän aukon päällä. Mä pääsen liikkuu. Hei, mä pääsen liikkuu. Mä tuun jeesiin justiinsa. Mitä noin, helvettiä? Mitä helvettiä? Mitä helvettiä? Mä sain ihan vitusti yhtäkkiä damagea. Se on se tyhjä kohta justiinsa vittu. Ei, mitä vittua? Siinä ei niinku ollu mitään. Mä ihan kun mä olisin kävellyt jotain kaktusta päin, vaikka ei siinä ollu mitään. Hää? Mitä tapahtuu? Fuck. Siinä on skele. Noni. Skele ja creeperi molemmat mun perässä. Oi perkele! Tossa on tommonen joku omituinen kohta, että... Nyt mä näet, kun toi skele tippus tonne. Ihan vitun sama, tapetaan nää vitun homot. Mene vittuun siitä. Tää on joku ihan vitun omituinen alue. Tää bykää jotenkin oudosti. Tää on vähän vitusti vihuja. Oh. Zombi! Ai vittu! Tuo ei oo aseita ollenkaan eikä mitään. Joo, mullakin on tää mun miakka ihan paskaks menossa. Ai vittu ku... Tekis mieli melkein lähteä takaisin meidän turvalliselle kämpälle. Jep. Kotikonnuille. Jep. Kontula. Vois tappaa tästä tän yhden Endermani. Enter the Sandmani. Noi. Joku kuulostaa vittu ampia sata, kun se kuulee. Jep. Oi vittu, taas mä yhtäkkiä otan damagea jostain. Se on kaktus. Mitä vittua? Mä en nähnyt siinä kaktusta. Ajaa. Hei noin. Oi vittu. Tässä on pari skelee tuota noin, niin jos millään pystyt tappaa niitä, mä oon ihan kiitollinen. No, mä ammuin yhden niistä. Vitus pede. Aajas nuolia. Syödään tähän väliin. Head behind you. Oi, mitä vittua? Mä kuoli. Joo, mä ammuin sut näköjään. Sori. Kiva. Voi vittu. Taas mä joudun käyttää huijauksia. Äkkiä, hei, Enderman on mun kimpussa. Tule nyt vittu äkkiä. Joo, mä ammuin sut vahingossa. Kiitti. No ei mitään, mä tarjoan. 5/5. Pääsi vielä osa sun leveleistäkin näin. Joo, näin mä. Mulla on 3 meinaa, mulla oli 9. Vai 10. Mulla on 13. Joo, joo. Hyvä. Vittu perkele. Ai vittu! Homo saatana. Oisin antaa vaan sulla... Takaan sulla vittu spider. Mä oisin antaa jäätävää backupia, niin saadaan sulle leveli. Joo, mulla loppu nyt
toi miakka. Loppumiakka. Joo. Miakasta loppu ammukset. Niin. Out of ammo. Reload. Pikkuja. Pystytäänkö me telettään tota tästä niinku kotiin? Ei. Kun meillä ei semmoista niinku... Tota... Oho. Psyke sildo. Niin. Täh. Mä teen kivimiakan nyt itelleni. Haluuks sääkin miaka? Tossa. Ole hyvä. No kiitti. Heitä se on vittu oma jalkois. No heitte! No, tossa. No toi voi jäädä toi crafting benchi tuohon, no en mä sillä mitään. Pitäisikö mä nyt lähteä kotiopäin? Kai me pitäis. Jep. Alkaa väsyttää tää reissaaminen. Jep. No, painetaan vittuun täältä. Me ei vieläkään olla löydetty mitään jungleja tai mitään. Eikä foggy dogeja. Eikä foggy dogeja. No mut se on kyllä sitä, että... Tää sataa lunta. Jee. Mihin sä menit? No mihin sä menit? Mitä helvettiä? Mä lähdin tonne, mihin toi kompassi osoitti. No sä oot siellä, mä tuun sen no mä tuun sinne. Vaikka tää kompassi, ei me kyllä sieltä edes tultu. Ei, mut kato, kun me mentiin sillä veneellä, niin se vähän hämää ehkä. Se on niinku tuolla päin, mistä me tultiin. Mis... Niinkun... Tonne, mihin mä... Mulla on nyt normaali otto. No mene! No menen! Ei vittu... Mä saan noin pihvit tohon. Vittu, mä oon kuollut 2 kertaa, saatana, ja toinen kerta sun takia. No, on vain kuin osattu. Tuohan on se ihan justi... Vittu... Kanala pää. Sä et lätkäse mua. Enpä. Nyt tulee. Homon alle. Eikö ole todellakaan tultu tästä suunnasta? Ai vittu! Tu homo. No, luotetaan sokeasti kompassi. Niin. Kompanassi. No tässä on kumminkin tää meri taasen, että... Niin, et kyllä me varmaan jostain täältä ollaan tullut. Mulla on jo venettä. Ei mullakaan. No! Eiku oha! Mä heitin sulle 2 venettä. No, mutta se toinen katos, niinku mä sanon. Niin joo. Tota... No voi vittu. Mulla on puuta, jos sä tarvit. On mulla puuta kyllä. Tehdään taas crafting benchi tää. No, no, no ei se on niin vaarallista. Ei. Tänäkin keväänä! Tossa. Tossa on vene sulla. Missä? Mä heitin sen sinne. Ja lattioilla. Niin. Tää ei liiku. Se on väärinpäin. Tää vitulla tavalla on väärinpäin. Se oli vähän siinä maan päällä. No niin, no menny! No ei se... Diidiviif, niidiviif. Mä oon, että sä rupeet hoilan tota vitun... Transformers, fidif, niu, didif, niu. Ei. Olisiko on Optimus Primesin niinku harniskahan kusella? Varmaan. Ei vittu, tuollakin. Suoraan tässä näin alla. Tässä on mulla on semmonen ihme 4. Joo, tuolla on semmonen ihme luola. Semmonen, missä, mikä on valmiiks valaistu ja kaikki. Tää on se, kun juo pojaa polkupyörä. Brrrr. Joo. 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 Ja kun päästään kotiin, niin me pystytään laittamaan muuten uusi mukilevy soimaan. Niin muuten pystytään. Oi oi oi. Vittu, mulla kyrpii saatana. Mulla meni vittu 7-8 leveliä ihan hukkaan nyt. No joo, mutta sä yritit vaan ahnehtia. Ei se mun vika. Aha. Joo. Joo. No, tässä on tää vuori. No vittu sama. Joo. Pakko kyllä syödä tähän väliin. Ei vittu, eihän tää mikään vuori olla, missä me ollaan oltu. Vuorien taa. Käyn oksentamaan. Askellen taa. Käyn paskomaan. Syfyri, oldi, syfyri. Satulinna kaukomaan. Sinne undu vie meidät kokonaan. Taas pari possuressua, kun pitäis tappaa, et me saadaan ruokaa, noin noin. Ai sä, taas sä löit mua miakalla. No vittu, kun sä oot aina eessä, vittu tapaa.
Ruokaa. Adai. Tapaatko sä asia? Joo, koko ajan. Anna puhelimen soida. Hyy vittu, melkein hyppäsin laavaa. Tuolla on laavaa suoraan. Joo, huomasin. Nyt possu vittuun sitä. Teippiä vittuun tästä. Tässä on taas tämmönen aukko. Peräaukko. Niin. Mikä? Niin, joo. Perkele. Nyt vittu juostaan kankusi. Shufri, already, shufri, already. Ja Ritkereiseri. Niin, ja Ritkeforesteri. Ja kaunista ja rohkeista. Niin. Täh. Joo. Ai vittu, liikaa vettusia. Pakko mennä rjantaa pitki. Saadaan teippiä vittuun tästä. Siellä. Vähän jo vilkkuu. Ei. Tuo sun videot on kyllä paskoja. Älä saatana. Miksä tässä voi rakentaa polkupyörää? Kuin siisti. Vois vetää puoraa. Mikä se on? Pyylällä. Pyylä. Jep. Sammakko sanoo polkupyörää pyyläksi. Se on tyhmä. Nyt tää näyttää ihan johonkin muualle tästä. Missä sä nyt oot? Oon tässä ihan mestoilla. Sä oot tuolla. Mä myllytin tässä pari siikoa. Nyt tää näyttää taas väärään suuntaan tää kompassi. Onkohan se joku tämmönen kohta tässä, mikä flippaa? Kun sehän näytti alun perin johonkin tänne. Niin näytti. No, onkohan tää tässä ihme suoalueella se alkaa näyttää ihan eri suuntaa. En tii. Tu mennään tänne päin vaan. Mä en vittu enää löydetä kotiin. Missä vitussa sä oot? Missä vitussa sä oot? Tuolla sä oot. Täällä näin. Takanas. No siellä päin. Tossa on noita. Ei vittu, sä olikin lammas. Sä oot siellä. Jepa jee. Tän takia aina kartta ois ollu ihan hyvä. Se on aina ihan mielenkiintoinen. Ei tää vittu näytä yhtään tutulta alueelta. Ei vitus. No, vois syödä. Jatketaan vähän matkaa vielä tänne päin. Missä sä oot nyt? Taas. Mihin vittuun sä nyt menit? Mä oon koko ajan mennyt suoraan. Sä oot siellä. Pysähdy. Täällä näin. Siellä. Se on mun mielestä tonne vasemmalle päin. Mä sä ois teellä vittu. Niin se toimii tolleen. Eikä. Tuo väsyttää. Vai näyttääköhän tää ns päinvastaisen suunnan nyt meillä? Pitäisikö mä mennä joo, sen? Joo, kyllä se on ihan oikea suunta tää. Tuolla on toi aavikko. Elikkä mennään niinku kompassin mukaan, mut päinvastaisen suuntaan. Niin. Tu rantaa pitkin, mä rupee polskilistellä. Joo. Mikä toi? Aa. Onks sä mun perseessä? Joo. Hyvin vittu. Weef Sisters. Mikä? Weef Sisters. Nyt tää peli jääty mulla. Peli kaatu. Okei. Ei kaatunut. Noni. Ei sit pistä poikki. Tuolla, mitä vittua? Joo, nyt lakaa ja pätki ihan vitusti. Mä sammutan nauhoituksen. Okei. Mä kans pistän. No niin, nyt ollaan taas takaisin. Pitkästä aikaa, nyt vittu vaan juostaa sinne kämpillä. Jostain suoraan. Joo, tossahan toi kyläpahanenkin. Onks toi se sama kylä? Eiks ei, ei, toi on eri kylä. Vittu, mä johon vaan ton creeperin näin. Ai saatana! Tää on eri kylä.
Ai vittu, nyt rupeaa pätkiä ihan sama. Juostaa vaan kämpille sisään. Ei vittu, tossa... Ai vittu, noit zombit vetää. Ai vaan jätkin kämppään sisällä. Aa, vitun spideri. Perkele. Mä oon vittu kämppään sisällä. Mikä toi ääni on? No hakkaa, zombit hakkaa tota ovia. Vittu tää paskaa. Ai mitä vittua, hyi saatana. Mitä hei creeperi, tuu tänne näin. Mä kans, että... Mä yritän johdattaa tämmönen creeperin sinne. Missä sä oot? Tässä ihan sen sun no, talon nurkalla. Täs, noin. Tää on ihan vitusti öttiöisiä. Tapan ne! Mä kerään itsellä sitä expoa ennen kuin mä saan kaikki. Joo, ei oo nuolia. Voi vitu homoskele, mennyt vitu hoitoon. Jani, noit zombit on... Tuolla on noita asukkaita. Ne on tuolta on talon sisällä, mitä noin... Pelastetaan. Joo. Varo kriippu, varo takana! Oi saatana. Huhu. Joo, tuolla on asukas. Nyt se tippuu alas, tossa noin. Joo. Ja tää missä minkä talon oveen hakkas. Siellä on kans, kato. Joo, näköjään. No tää on munkkeja. Ja mitä sit saa tai hyötyy, kun, jos ne tappaa? Mä en tiedä, saako sitä mitään. No, murtaudutaan niitten kämppään ainakin. Mä myllytän ton yhden. Ei sitä saa ees expaa. Hei, me tuolla toisten kylästä tappaa kaikki. Näin. Näin se homma vaan toimii. Me ollaan niinku viikinkejä, tullaan, ryöstetään, raiskataan ja... Niin. Kaikki viedään. Mä hakkaan tätä hiekalla. Homo! Sää tulee. Mun pitää syödä nyt. Ai. Mitähän täällä vitu venepajassa? Täällä on crafting benchi, mutta täällä ei kyllä mitään. Arkku. Ui saatana! Ui perkele, nyt vittu piilo. Oh, creeperi! No vittu liikuu. Häähä hajotin lasi, hehehe. Varttaa kans on zombie bitch. Vittu mulla meni paskaks. Katso siinä, mä just koitin saada silleen, että noi tota... Tappais sen creeperin. Ois saanut taas uuden levy. Tämmönen siviili, vittu mun on pakko kans tappas. Ja ohi, voi vittu! Mitä vittu juokset? Ja taas ohi, mitä helvettiä? Mä tapasin sen lapiolla. No vittu! Löit mua taas saatan. No niin, löin perkeä, kun tuota aina lokkeilee mun alueella. Ja vittu! Nyt räjähtää. Tuo hakkaan sen jouskarin. Lähtikö kämpästä piitti? Joo, hei, tästä pienin piitti mä oon meni. Ahaha. Vois käydä lokkeileen taas noiden viljelmät. Vittu me ollaan pikkusen eksyksissä muut. Eikö? Ai vittu! Mulla ei mitään aseita. Ei mullakaan. Hakkaa tolla hakulla. Ei oo. Ajaan sulle sitäkään. Ei vittu, mä oon vaan pelkkä jouskari. Ai vittu! Mennä himas vittu. Ei mulla niinku... Mulla ei mitään mutta kun jouskaria siihen ei oo nuolia. Missä sä nyt oot? Mä oon tässä vilj... Oi vittu viljelmällä, jos sä räjähti just creeperi. Mennä vittuun saatana persereikä. Sä oot siinä. Joo. Täällä on Reaper, tuu tänne näin. Tossa on... Takana on skeletoni taas. Oi! Oi vittu, melkein kuoli. Ui saatana, niin mäkin. Toinenkin creeperi. Pitäisköhän meidän vaan nyt
mennä tuota... Lähtee sinne kompassisuuntaan. Tuolla no, on se... skele perässä taas. Ei vittu, mä kuolen justiinsa! Ai vittu, tuu nyt tappaan se saatana spede, mä kuoleen! Mä kans, noni. Mulla on puolitoista. Mulla on kolme. Tota... Täskö... Näyttääköhän nyt toi kompassi oikeaan suuntaan? Nyt se taas niinku näyttää periaatteessa oikeaan suuntaan. Joo. Vois vaikka... Päätään sinne, ei tässä nyt vittu oikein... Kierretään tuolta aavikon kautta, niin... No pitää välttää vaan kaikki spidelmannit. No. Vittu, sulla on perässä niitä muutama. Ymmärrän täysin. No, taas joku huutaa irkissä paskaan, aina sä et kuakeneet piste urk. Ei se ketään oo, eikä tuu olenkaan, saatana. Mm. Eti kun tietää, että kun sulla on niin vitun paskakona. Niin joo. Sehän se olikin. Äksä muista! Muista! Joo joo, vaari, mä rakastan sun. Ei sitä vaan, kun sulla on paskakone. Ei. Remember! Ja nyt rupee taas näyttää kutkuttavan tutulta. Tästä me ollaan oltu täällä joskus vittu 50 vuotta sitten. Älä. Tais nää kaikki suot vaan näyttää samalta. Niin tai se riinessu. Ai vittu fäderi juokse. Run bitch, run! Run bitch, remember! Remember! Ei. Mä lätkäsen. Millään mistä? Sienellä keuhkosta. Me ollaan oikeesti hukassa. Me ollaan oikeesti ihan vitun eksyksissä. Ei varmaan löydä tänään ikinä perillä. Eipä. Kyllä me löydetään vittu. Vittu meidän CD ja kaikki jäi vittu sinne. Ei vaan vittu tää mikään muu kuin se CD-levy periaatteessa. Ei oikeestaan. Ja se yksi timantti mikä siellä on. Ja timantti hakku. Niin se kans. Ei olisi pitänyt mainita tätä asiaa, niin ei olisi tuntunut niin kipeältä. Jep. Onko se mun perässä? No. No. Ikuisesti undunoon, koskaan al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 
Joo, en tiedä on kompassiin luottamista. Vois mennä tästä tonne puolelle, tolle suolle. Mitä sä nyt oot? Ah, niin tuolla. Mutta kun sä et ikinä tuu perässä, lähet aina omille reiteille, vitu homo. No mä tulin perässä koko ton matkan, saatana. Niin, mutta tää niin, on ainakin tuttua, hei. Tässä on tää... Ja mikkee. Tossa on toi luola. Mikä vittu luola? Joku noita luola. Niin, täällä me oltiin silloin. No venää nyt 8 viikkoa, kun mä pääsen sinne. Koe tää satana fat fuck jakso. Ja tuo on soihtu. Missä? Siellä on soihtua. Jumalauta. Jumalauta. Löydetäänkö me kotiin? Pitäisikö mä mennä nyt tuohon päinvastaiseen suuntaan? Nyt mennään sinne päinvastaiseen suuntaan. Hetkinen, koska... Miksi me seurataan tuon soihtuja? Missä sä nyt oot siinä? Äsken tää näytti vielä meinaan tähän suuntaan. Se on jossain tässä näin se, mikä flipauttaa tätä. Joo, ensi kerralla kun lähetään, niin vittu otetaan kartat kyllä niinku mukaan. Yeah. Undu heiluttaa persettä, yeah. Ja bitch. Ja bitch. Ja bitch. Niin. Ja bitch. Japina. Ja bitch, niinku... Niin. Japi persikka. Niin. Ja peats. Ja bitch. Japina tiskikone. Ja mikä? Ja mikä? Ei vittu. Hetkinen. No nyt tää ei taas näytä enää yhtään tutulta. Nyt mä olisin pitänyt seurata tätä vitun soi. Hei, tuo viidakko. Sinne. Ihan sama vittu. Mistä tietää, että on viidakko? Eihän viidakossa on lunta. Ei, mut kato se... Tässä on lumen takana, kato. Siellä on vitun korkeita puita. Aa, joo.
Hyvä vaan lähteä tonne säätään, kun meillä on välineitä eikä mitään. Niin, no mut... Katotaan, jos siellä löytyy jotain jännää. Welcome to the jungle, tididididididi. Welcome to the jungle! Aa, vittu, täällä on niinku ihan överi vihreetä. Älä. Hei, koiria! Onko? On. Es! Vihdoin! Venakkaa fogidogit. Pitäis niillä antaa se heittää luu, vai lyödä se, niitä? Hiiren oikeella niitä. Noni. Tää on mun fogidogi tää. Es! Kato! Miksei se on mun kimpussa ollenkaan? Tai sillä... Sun pitää, kato... Antaa monta luuta ja kato, sit kun tulee sydämiä, niin se on sun. Noin. Aa. Kato. Ui vittu, pitäisikö mun ottaa toinenkin tuolta? Kun painaa hiiren oikealla, niin sen saa istumaan. No miksi se toi lähde perään? Paina hiiren oikealla, se istuu, kato. Se on paikoilla. Nyt se lähtee perään. Miksi se seuraa mua? Noin. Mä otan toisenkin. Oi vittu, ekalla. Niille voi antaa sitten lihaa, niin tota... Ne... Tossa riippuen kuinka korkealla niiden häntä on, niin siinä on niiden healtit niinku. Voisi ne antaa raakaa lihaa? Voi mun mielestä. Mihin vittu toi lähtee? Ne vaan pyörii ympäriinsä välillä. Mut ne... Aa. Yleensä ne pysyy kumminkin tässä sille suhteellisen lähellä. Aa. Tai näin mä oon ainakin käsittänyt, ei mulla koskaan oo ollut tässä pelissä koira. Jepa jee. Onks siellä lisää koiri? Mä koitan kattoo. Mä taitan vitu metsäkanoja. Oho, mitä vittu? Toi pätkäs pikkusen tää peli. Mulla kans. Mitähän vittua? Moro rakki. Tehdään niin, että tilaajat saa nimetä nää. Tyyli. Tyyli. Niin. Mä ainakin tein... No mulla voisi olla sama, että... Joo. Katsojat saa päättää näille koirille nimet. Mun koiralla ja sitten ton persäreen koiralla. Joo. Parhaat... Tota, paras nimi voittaa. Paras nimi voittaa silleen, että mikä saa eniten tykkäyksiä siellä kommenteissa. Jep, tähän pois periaatteessa tehdä sillä, kunhan se ei mikään ihan älyvapaa. Missä niin. Sä oot? Asat siinä. Joo, tota, niin se on just, että niinku, pidetään siinä joku järki, että mä en aio nimetä koiraa penikseksi tai jotain tuolla tavalla. Tai kusirakoksi. Niin. Tuu kusirakko tänne näy. Vitun sika helvettiin siitä. Pantaa helvettiin tota täältä. No toi koira kävi ton vitun sijan kimppu. Joo. Aaaaah! Jehehe. Nyt koitetaan etsiä sinne himaa hei. Joo, nyt kun meillä on nää satan... Vittu! Nyt saatiin ne fogidogitkin vihdoin. Jeps. Jepa jee. Eli takas tänne päin. Mä vitu helmiä nää koirat. Ja kuolis nyt vaan pian, niin pääsis niistäkin saatana. Täh. Joo. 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 Vitu lammas meni himaas. No vitun rakkeesta tarvit tappaa. Vai tappuks se ei ole minäti. Toi hyvä, jos noin jää jälkeen tonne noin, niin ne teleporttaa tähän niinku lähelle. Jep. Ei tarvi silleen huolehtia. Jep. Että jos suuttuu, niin ne pääsee tappamaan. Niin. Täh. Nyt koitetaan nyt kattoo, että missä kohtaa toi niinku... Me tultiin just täältä suunnasta, niin kattoo, että missä ne vitun sohidut on. Jep. Joo. Ai saatana, vittu mä putosin. Vittu pitäis saada jotain aseitakin ja kaikkea, pitäis vähän päivittää tätä tyyppiä taas.